Oletteko te siis kuullut sellaisesta termistä kuin kusipelti? Kusipelti? Ollaan, okay. Ollaan se, mikä pissaa jollekin uunipenille ja sitten pakastaa sen ja sitten laittaa postiluukusta sisään. Miksi sä otit ton esille? Se tuli tästä mieleen tästä inhottavista naapureista. En olisi siitä tehnyt. Kuulin tämän termin vasta vähän aikaisin. Mäkin pidän kusipeltiä koko aika jäässä. Valmiina. Joo, mulla on koko aika yksi semmoinen pellillinen pakkasessa. Se on vähän niin kuin ydinase uhka. Sillä niin. Mä en sitä käyttää, joo, mutta mulla on semmoinen. Koe sujautuksia aina kerran kaksi vuodessa. Joo, mä silleen omasta postilaatikosta. Joo. Hyvin mahtuu ja sujahtaa. Joo, nimenomaan. Että mitä sä teet? Jätä nyt kustamo omasta postiluukusta. Mä vaan testaan. Mä vaan testaan, toimiiks nää. Se on semmoista niinku kerrostalo- ja suurvaltapolitiikkaa. Kim Jong Kusiosku. Niin. Sitten se on. Tolla nimellähän susta puhutaan. Tää kerrostalossa. Sillä on kuulemma kämpillä sellainen punainen kusipelti-nappula. Kun se painaa siitä, niin se lähtee automaattisesti kusipelti suoraan sinne postiluun.